Tällä videolla käsitellään yleisiä laskelmanäytteenottoon sekä ilmanlaadun hiukkasmittariin liittyviä asioita. Laskelmalla tarkoitetaan ilmasta maahan tai veteen laskeutuvia partikkeleita, jotka voivat sisältää ravinteita tai epäpuhtauksia. Laskeuma voi tulla kuivana laskeumana tai sateen mukana märkälaskeumana. Erityistä haittaa ympäristölle aiheuttavat rikki- ja typpiyhdisteitä sisältävät happamat laskeumat, jotka voivat johtaa maaperän happamoitumiseen. Lisäksi hapan laskeuma rapauttaa ja ruostuttaa rakennuksia ja muita pintoja sekä vaikuttaa kasvien pintakerrokseen. Laskeumasta voidaan myös määrittää esimerkiksi teollisuudesta tai muusta toiminnasta peräisin olevia haitta-aineita. Laskeumakeräimet voidaan jakaa kahteen luokkaan: kokonaislaskeumakeräimiin ja märkälaskeumakeräimiin. Kokonaislaskeumakeräin kerää sekä märkiä että kuivia partikkeleita, kun taas märkälaskeumakeräin nimensä mukaisesti pelkästään märkiä partikkeleita. Molempiin laskeumakeräintyyppeihin kertyy myös pieniä määriä ei-laskeutuvia partikkeleita sekä kaasuja. Laskeumakeräimien sijainnit tulee suunnitella aina ennakkoon. Tärkeää on, että keräimien lähettyvillä ei ole laskeumaa estäviä rakenteita tai puustoa. Tutkittavan alueen tulee olla mahdollisimman avoin. Häiriöiden estämiseksi keräintä ei saa myöskään asentaa liian lähelle pölylähteitä, kuten savupiippuja tai tiealueita. Sijaintia suunniteltaessa voidaan myös huomioida tuuliolosuhteet ja hiukkasten laskennalliset kulkeutumismatkat tunnetusta päästölähteestä. Ennen keräyksen aloittamista on myös selvitettävä mahdollisten lupien tarve ja pyydettävä maanomistajan lupa laskeumakeräinten sijoitukselle koko mittauksen ajaksi. Kohteessa tulee varmistaa suunnitellun asennuspaikan sopivuus ja asentaa keräin kohteeseen käytettyjen standardien mukaisesti. Laskeumakeräimiä käyttäessä on huomioitava, että suuaukon halkaisijan ja astian tilavuuden tulee olla riittävän suuri keräysjakson pituuteen nähden. Keräimen suuaukon tulee olla myös riittävän korkealla maanpinnasta, jotta näyte ei pääse kontaminoitumaan rankemmankaan sateen aikana. Lisäksi keräimen seinämien tulee olla riittävän korkeat, jotta näytteeseen ei kohdistu roiskumisen aiheuttamaa häviötä. Laskeumakeräyksen luotettavuutta voidaan parantaa rinnakkaiskeräimillä sekä nollakeräimellä. Nollakeräintä ei altisteta laskeumalle, jolloin sen avulla voidaan todentaa mahdollisia virhelähteitä keräinten asentamis- ja keruuprosessissa. Yleensä yksittäinen keräysjakso on enintään 1 kuukauden pituinen, jonka jälkeen laskeumakeräimet käydään purkamassa. Keräämessä oleva näyteastia suljetaan välittömästi keräämestä irrottamisen jälkeen. Tämän jälkeen näyteastia voidaan kuljettaa suojattuna laboratorioon käsiteltäväksi ja analysoitavaksi. Tulosten laskemiseen tulee käyttää käytetylle keräinmallille soveltuvaa laskutapaa. Erilaisilla laskeumakeräimillä voi olla erilainen keräystehokkuus, joten tulokset eri keräinten välillä eivät välttämättä ole vertailukelpoisia. Myös se, mitä ainetta keräimillä tutkitaan, vaikuttaa käytettävään menetelmään. Laskeumakeräinten lisäksi ilman epäpuhtauksia voidaan mitata myös erilaisilla mittareilla. Esimerkiksi DustTrack on aerosolien mittaamiseen tarkoitettu laite, jota voidaan käyttää sisätiloissa sekä ulkotiloissa, kuten esimerkiksi rakennustyömailla. DustTrack-mittarin toiminta perustuu valonsidontaan. Laitteella voidaan mitata esimerkiksi pölyä, savua, höyryjä sekä sumua. Laite pystyy mittaamaan reaaliaikaisesti hiukkasten massapitoisuuden sekä kokoluokan. Mittarilla voidaan tehdä yksittäismittauksia tai se voidaan jättää mittaamaan jatkuvatoimisesti pidempiäkin ajanjaksoja. Laskeumaa tarkastelmalla saadaan tietoa paikallisista ilmanlaatuun ja sitä kautta ihmisen terveyteen ja ympäristöön vaikuttavista tekijöistä. Ilman epäpuhtauksien laskeuma on keskeinen tekijä, kun tarkastellaan ilmansaasteiden pitkäaikaisvaikutuksia. Saaduilla tuloksilla voidaan ohjata tarvittaessa ilmansuojelutoimia, joiden avulla mahdollisia terveys- ja ympäristöriskejä saadaan vähennettyä.